Hyvää huomenta jälleen. Huomenta. Sotapelit siirtyivät tietokoneen näytöltä viime viikonloppuna suomalaiseen metsään. Vihtijärvelle kokoontui kaiken kaikkiaan 200 pelaamisesta, airsoftista nimenomaan kiinnostunutta. Vihtijärvi heinä-elokuun taitteessa 1968. Pohjois-Vietnamin kansanarmeijan kuormuri lähestyy etelä-vietnamilaista Cung Hoon kylää, jossa valtaa pitää amerikkalaisten läsnäolosta huolimatta Viet Cong. Cung Hoossa käydään asekauppaa sangen avoimesti. Kaikkia on tarjolla, rahaa vastaan, sodan kummallekin osapuolelle. Maruin. Tällainen kaasutoiminen pistooli ja tää on noin 150 € laite. Ja toimii kaasun paineella, mikä tulee tänne kaasupullosta ja sen jälkeen niin se menee tämän koneiston läpi ja ilmapaine lennättää sitten kuulan piipusta ulos. Kuten oikeat sodat, tämäkin on silloin tällöin odottelua. Amerikkalaisen esikuvansa mukaisesti viidakko uskottavuuden arvellaan syntyvän kalustosta. Viet Cong lähtee liikkeelle siestan jälkeen. Amerikkalaisille on odotettavissa helteinen iltapuu. Samaan aikaan Yhdysvaltain tukikohdassa. Jälleen, kuten oikeassa maailmassa, amerikkalaisilla on aina aikaa tiedotusvälineille. Me ollaan täällä nyt turvassa ilmeisesti Yhdysvaltain merijalkaväen huostassa, vai ollaanko me turvassa? Itse asiassa kyseessä on Yhdysvaltain armeija ja tuossa mitä tiedustelutietoa kuunneltiin äsken, niin sieltä saattaa olla tulossa vihollisen joukkoja tähän suuntaan. Eli meidän täytyy pitää tässä kiirettä. Keitä nämä porukat täällä on, jotka tässä touhussa mukana on? Airsoftaajia, muovikuula pelaajia. Joo, mutta jos katsoo niin kuin sillä tätä porukkaa, täällä on hyvinkin eri ikäistä. Ilmeisesti suhtautuminen tähän asiaan niin kuin vakavuustasolla on erilainen. Että ketä kaikki, luonnehdi vähän näitä ihmisiä täällä? Mä sanoisin porukkaa erittäin paljon yhteen kuuluvaksi. Et siihen ei vaikuta se ikä eikä sosiaaliset lähtökohdat. Et voidaan olla kavereita täällä ja vähän päästä irti arjesta. Joo, mutta mikä teidän suhtautuminen sitten tällaiseen niin kuin maanpuolustusasiaan on? Onko se sitten tällainen jonkinnäköinen yhteenliittävä voima? No, löytyy armeijan käymättömiä käyneitä, sivareita, totaaleja. Oli ok. Kaikki kumminkin, mä olettaisin, että kaikki haluaa puolustaa isänmaata tarpeen vaatiessa. Sinä olet pelijohtaja. Kirjoitatko sinä nämä pelit, kaiken sen, mitä täällä tapahtuu? Hyvinkin pitkälle joo. Meillä on aika hyvä porukka, joka järjestää näitä ja sieltä tulee lisää ideoita sit siihen, sen pohjan päälle. No. Mikä se on tämä historiallinen esikuva? Onko näillä taistelulla aina joku historiallinen esikuva vai otatko ihan omasta päästä ja keksit nämä roolit täällä? Itse taistelulla ei ole mitään esikuvaa. Lähinnä se tilanne ja tapahtuma ja maa on se, mistä lähdetään liikenteeseen. Että on joku idea ja siitä lähdetään. Eli US Army voi voittaa täällä toisin kuin käytännössä? Joo, itse asiassa näin voi käydä täällä. Se nähdään vasta illalla sitten. Hälytys! Asemiin! Siinä siis näytettä viikonlopulta. Hyvää huomenta ja tervetuloa studioon Antti Kauhanen ja Tuomas Lairila. Tuomas, olit mukana tuolla viikonloppuna. Miten siinä sitten loppujen lopuksi kävi? No, se tilanne loppui siihen, että vihdoin viimein amerikkalaiset sai vallattua sen Cung Hoon kylän. Ja ei ilman kovia tappioita, mutta tuntui siltä, että kovasti ne paino ja sitten ne vihdoin viimein pääsi sinne läpi. Niin Antti, onko näissä peleissä aina tällainen valmis käsikirjoitus, jonka mukaan se peli etenee? Ei oikeastaan, että sanotaan näin, että skenaarioissa niin on aina tämmöinen lähtökohta, mistä mennään ja yleensä pelaajat sitten päättää toiminnallaan, että mihin tulokseen sitten päästään. Eli se on oikeasti reilu peli eikä käsikirjoitus? Joo, käytännössä näin. Mistä lajissa on sinun mielestäsi pohjimmiltaan kysymys? Jännityksestä. Et se on ehkä semmoinen juttu, mitä ei normaalisti pääse arkielämässä kokemaan. Niin sitä pääsee tuossa vaiheessa semmoisen meininkiin mukaan, että kun voi mennä syöksyä ja juosta ja sitten kun ei oikeasti kumminkaan satu mitään. Niin mulle itselleni se on ainakin semmoista adrenaliiniurheilua. Tuossa niin kuin nähtiin, niin tämä rekvisiitta on hyvin aidon näköistä ja ehkä käyttäytyminenkin ainakin sinne päin. Miten tärkeä osa se on tätä pelaamista?
Oikeastaan aika tärkeää, että pääasia siinä on kuitenkin hauskanpito, mutta sitten harrastajat niin kuluttaa huomattaviakin summia niin erinäköisiä rekvisiittaa ja tavaroihin ja suuri osa on ihan sitä, mitä oikeassa konfliktitilanteessa käyttää. Mitä ainakin pitää olla, jos haluaa kyseistä lajia harrastaa? Suojalaiset. Se on se niin kuin lähtökohta, että ilman niitä ei lähdetä harrastamaan. Et niin kuin kaikki muu on toisarvosta, kunhan niin pitkään kuin silmät on suojattu hyvin ja mielellään hampaat, niin se ei koko homma on turvallista. Niin sä sanoit, Antti, että suuriakin summia. Kuinka suuria summia käytännössä? No käytännössä taivas on kattona, että Suomessa ei ole tällaisia hirveästi, mutta ulkomailla on tapauksia, jos on käytetty niin jopa kymmeniä tuhansia dollareita, koska voidaan lähteä ihan niin kuin hankkimaan pimeänäkölaitteita ja tämmöistä tavaraa. Mutta käytännössä normaali harrastajakalusto niin on ehkä tuommoinen 200 euroa varustuksessa. Ase saattaa olla 200-300 ehkä. Sitten siinä on nämä muovikuulat, joita ammutaan. Onko ne kalliita? Ei käytännössä. Tosi halpoja loppupeleissä. Tuommoinen 15 euroa maksaa 1500 kuulaa. Et käytännössä ilmasta. Sitten isommissa pakkaisissa ne tulee tietysti halvemmiksi. Ja on myös olemassa sellaisia, jotka hajoavat luontoon, koska Joo. näkee paikkoja, missä on pelattu. Joo, siis niitä semmoisia niin kuin luonnossa hajoavia on tullut markkinoille tässä ihan hiljattain. Ja ne on yleistynyt niin kuin yllättävän hyvin. Mä ainakin itse toivoisin, että niitä näkyisi paljon enemmän käytössä, koska ne sitten katoaa jossain vaiheessa pois. No miten, kun se niin kuin nähtiin, niin näyttää aika aidon näköiseltä se touhu rekvisiittoineen kaikkineen. Onko tullut paheksuntaa vastaan? No mä en itse ole ainakaan huomannut sen kummemmin. Että niin kuin aina välillä niin kuin joku saattaa sitten niin kuin miettiä, että mikä tässä nyt on, oletko jotain sotahulluja tai jotain muuta. Et niin kuin mun mielestä kyse ei ole sodasta, vaan kyse on siitä, että niin kuin ihan mikä tahansa harrastus, jos siitä pitää, niin kyllä sitä mieluummin sitten niin kuin näyttää siltä, että, niin kuin, että kuuluu siihen hommaan. En mä niin kuin varsinaista paheksuntaa ole kohdannut ainakaan. Moni nielaisee siinä vaiheessa, kun puhutaan aseista ja leikkiaseista. Miten, Antti, minkälaista palautetta sinä olet saanut? Totta kai siinä on aina välillä, kun juttelee ihmisten kanssa, niin että mitä ihmettä te teette, mutta se on lopulta niin, laji on kumminkin just hauskanpidosta ja tähän liittyvistä asioista. Että, siis kyllä sitä tulee aina välille, että mulla on tullut pelipaikalla ihminen huutamaan, että mitä hittoa te teette täällä, mutta yleensä silleen neuvottelemalla selvittänyt, mistä tässä on kyse, niin kyllä ihmiset ymmärtää. Järkipuhetta kuitenkin. Järkipuhetta, joo. No, nuoria poikia olette te. Ja ilmeisesti, vaikka tuossa viikonlopun pelissä oli mukana muitakin kuin nuoria poikia, niin ilmeisesti tämä on vielä enemmän nuorten poikien laji. Keskimääräinen harrastaja on kohtuullisen nuori. Varmaan sitä on vaikea sanoa, koska asia ei ole tutkittu hirveän pitkälle, mutta semmoinen niin kuin kuva, minkä mä oon saanut, niin ehkä 14-15 on tämä keski-ikä. Mutta toisaalta sitten vanhimmat harrastajat, 40-vuotiaita ja näin edespäin. Naisia on mukana ja tosiaan hyvin erilaisia ihmisiä, oikeastaan kaikkialta. Paljon Suomessa on harrastajia arviolta? Heitit pahan. Siis mä väittäisin, että niin kun harrastajia... ensinnäkin lähdetään sitten, että mikä on harrastaja. Et ihmiset, jotka on kiinnostuneet muovikuulla pelaamisesta, niin on varmasti yli 10 000. Siis niin kun aktiiviharrastajia on tietysti vähän vähemmän, mutta niin puhutaan kumminkin useista tuhansista. Eli olettaa voi, että kiinnostus Airsoft-pelaamista kohtaan tulee tulevaisuudessa lisääntymään. Joo, se on näkynyt ihan selvä trendi. Koko ajan laji on kasvanut. Koko ajan kehitetään. Kiitoksia teille haastattelusta. Kiitos. Kiitos.